Stallone. Stiistai. No niin, tultiin justiin elokuvateattereista ja katsottiin uutuuselokuvaa. Sylvester Stallonen tähdittämä Expendables 4 vai Expendaneljäs. Vai miten se sanotaan sitten. Niin. Tämähän jatkaa sitten Expendables-sarjan vähän tätä kyseenalaista saagaa sitten. Että... Siis sanotaan näin, että Stallonen ehkä tää kolmas franchise-tuote niin sai nyt sitten tämän 4. osan. Eli mitä nyt oli Rocky, Rambo ja nyt Expendables, niin tää sai nyt 4. osan ja olihan tää nyt pakko mennä katsomaan. Totta kai. Ja siis, tämähän nyt alkaa sitten siis hyvin räjähtävästi tämmöisellä tehtävällä, että ne menee sen Libyään, että niiden pitää estää joku tyypillinen joku tämmönen ydinaselaukasimien varastaminen ja elokuva sitten, tai se tää tehtävä vähän menee pieleen siinä sitten ja käy niin, että sitten Expendables tulee uusi johtaja, Megan Fox, joka sattuu olemaan tämän Jason Stathamin Lee Christmasin. Niin, tää tyttöystävä sitten ja tämähän sitten luo vähän kitkaa ja tässähän vaiheessa annetaan ymmärtää, että Barney Ross on kuollut. Niin, tää nyt ei varmaan mikään spoileri, koska tää on ihan tässä alussa. Joo, ja sitten lähtee. Ei vittu. Siis oikein täytyy kyllä sanoa, että siis mä en muista, että mä olisin nauranut niin vähän aikaan elokuvaa katsellessa näin paljon kuin nauroin tätä katsellessa. Siis tää oli vähän niin kuin parodia siis tosta niin kuin Expendables-elokuvista ylipäätänsä. Nämä jätkät tehnyt tämän leffan silleen, niin kuin, että me tehdään tää ihan sama, tykkäättekö vai ette. Niin. Ja me heitetään tänne niin vitusti tyhmää läppää, vitusti tyhmää juonenkäänneitä ja tälleen näin. Ja jos ette tykkää, niin ette tykkää, mutta no ainakin mä sain siitä vitusti kalkkuna-arvoa. Siis ensimmäinen kalkkunahetki tuli tässä, kun tää Christmas saa potkut sitten Expendables, kun hän teki väärän päätöksen. Okei? Sitten se hakee uutta duunia ja se menee niinku somevaikuttajan Se oli ihan vituiva. Joo, motherfuckers, tervetuloa showhun, vittu täällä. Mun naama on vitun tärkeä. Niin. Kattokaa, tässä on 2 huoraa, mitä mä panen tänne. Okei, mä haluan katsoa tätä live-showta. Joo, mä en halua nähdä, mitä vittua mikä tää äijän live-show on, että se vittuilee kaikille, nussii muijia. No, siitähän tulee riita sitten ja Jason Statham painaa sitä turpaa. Sä olit muuten kuse silloin, siihen tuli vielä takaisin se show siinä. Ne yhdet henkivartijat kattoo sitä niinku kännykät. Mä haluan nähdä tän jätkän. Ja sitten Jason... Mä en huomannut. Sä kävit kusella just silloin. Niin, mutta kuitenkin, siis tässä niin oikeasti tulee niin tää elokuvan niin siis se, että niin mentaliteetti, eli siis tää on ihan vedetty läskis mun mielestä. Niin. Ja siis vittu tää oli halvan näköinen. Oli. Ja 100 miljoonaa. En voi ymmärtää. Siis noi erikoisefektit. Siis Herra Jumala. Siis vittu. Siis peleissä. Siis nykyajan peleissä tehdään vitusti paremman näköisiä efektejä. Siis silleen niinku... Tää oli täysin naurettava, siis ihan suoraan niin, siis sä pystyt heti kertoa, että okei, tää on täysin luotu tietokoneella. Joo. Heti se ensimmäinen kuva, kun näytetään sieltä niinku Libyasta se paikka. Okei, tää on pelistä. Tää on pelistä. Sitten kun menee siellä hirveä takaa ja tällainen, niin ihan selvästi ne on studiossa kuvattu. Kaikki oli tehty studiossa. Ja sitten laivakohtaukset. Joo, eli siis... Ihan jokainen kohtaus oli tehty green screenillä. Eli vedetään tässä nyt mutkas suorissa, eli siis käytännössä puolet elokuvasta tää sijoittuu niinku tämmöiselle tankkerille. Niin. Se on ihan selvästi, että kansi on tehty studiossa. Se konehuone on tehty studiossa. Se oli se ratas, mikä pyörii. Yksi äijä tipahtaa. Siis kaikki nämä ainakin suurin osa efekteistä oli tehty tietokoneella. Joo. Siis... Ei, mutta siinä oli siistejä. No, joo. Siis esimerkiksi se, kun se löi sen puukon niin kuin, silleen, että se tuli kameraan päin, niin, että tuli kurkkuun. Niin. Se oli siististi tehty. Oli tässä... Siis, niin kuin sanottu, niin siis mä nauroin ja siis kyllä mä tykkäsin tästä, siis, mutta ei välttämättä ehkä sillä tavalla, mitä elokuva... Mitä niinku luulisi elokuvista tykkää, vaan siis ihan oikeesti mä nautin tästä niinku sen takia, että mä nauroin ihan oikeesti puolet ajasta sillä, että ei vittu voi olla todellista, että miten nää on tehnyt näin huonosti niin, ja miten ne näyttelee niin vitu huonosti. Mä sanoin sulle kesken elokuvaa, että miten musta tuntuu, että tää porukka, joka on siellä laivan ruumassa vangittu,
ketään ei kiinnosta olla tässä elokuvassa. Ja Megan Fox, hän on erittäin kuuma muija, mutta sopiiko se sun mielestä tähän elokuvaan? Ei, mä en tippaakaan usko. Se on niin päälle liimattu, semmonen seksistinen. Mun mielestä tuli vähän semmonen, niinku, että piti saada äijille vähän niinku paljasta pintaa tai semmoista niinku, vähän niinku kuolattavaa. Ja vähän niinku sellainen niinku modernista, vähän tätä girl power. Joo. Vittu, sopiko se? Se ei tee mitään tässä elokuvassa, mikä olisi etäisestikään sellainen niinku uskottava. Keikistelee sillä ja heittelee semmosia seksikkäitä one-linereita. Niin siis tässähän oli koko ajan semmoista, tässähän oli se vaaleatukkainen, se No, vittu, niin, että hän näyttää keskisormen kiinalaisittain ja sitten se pääsee paneen sitä Randy Couturea sitten siinä lopussa. Mut siis sekin oli hyvä, että sitä puukotettiin ja sitten se oli siellä lopussa vaan ryyppää. Niin oli, eikö sitä lyöty kainalolla vittu? Eikö sitä niinku yhtään olisi oikeastaan läpi? No. Kyllä siis, jos tänne lyö puukolla, mä väitän, että sä et oikeesti saat kävellä, sä oikeesti ole kuolemaan niinku piinoissa. Niin, sä et ole varmaan seuraavan päivän ryyppää. Mutta tämä elokuva ei todellakaan välitä realismista yhtään mitään. Ja sitten, hei miinuksena, Dolphy. Okei, siis se oli se oli täysin, sillä ei ollut yhtä ainuttakaan toimintakohtausta. Mä en nähnyt, että se muuta teki kuin ampui jossain niinku taustalla tälleen näin. Ja näyttää aika vanhalta. Joo, kuten Stallonenkin. Että siis ne on niinku, ne kaksi jätkää sitten niinku näytti, mutta ne muut hoitti sitten niinku tämän toimintapuolen. Ja myöskin sit täytyy sanoa, että niinku veteraaninäyttelijä Andy Garcia, joka tässä oli, niin saattaa olla, että hän vetää tässä ehkä uransa pohjanoteeraus. Siis ehkäpä huonoin niin kun, siis ulosanti. Kedemall! Kedemall! Vai mitä se sanoo? Niin kun, siis niin kun, Eiku Kilemall. Kilemall! Niin miten Joo, sä... ja sitten kun se oli ne eturivin äijät jo vetänyt, niin kuin, kaikki ne kovimmat äijät, ne oli kaikki pistänyt sileeksi. Sitten siellä oli muutama henkivartija, jotka oli niinku asetten kanssa Kilemall. Mitä vittua ne voi niinku enää? Tää Expendables-porukka on tässä vaiheessa tappanut varmasti 100 terroristia. Okei, miten nää nyt yksinään muutama äijä vielä pystyy tappelemaan? Okei. Mutta niinku, siis sekin myös sen sanotaan, okei, minä aloitan 3. maailmansodan ja se tekee minusta todella rikkaan, mutta sitten se niinku jää sinne laivalle. Niin. Eikö sä niinku kuole tässä? Niin. En mä tajua niinku, vittu, ei vittu oikeesti, mä en ymmärrä. Miten vittu, sitten yksi juttu, vaikka mä tykkäsin tästä kohtauksesta ihan vitusti se, että niinku Tony Jaa jotenkin eksy sitten tonne. Me ei puhuttu siitä ollenkaan. Niin, eli se Tony Jaa eksy sitten tonne... Eli sanopas missä on Tony Jaa siis. Siis tää Onpak. Niin, eli Onpak 1 ja 2, eli siis... Vitun kova martial arts. Vitun kova martial arts hukko, eli siis puhutaan niinku Thai boxingin maailmanmestarista. Ja tää jätkä sitten jossain vaiheessa eksy sinne laivaan, vaikka se oli lähtenyt jo... Miten vittu se tuli? Sehän veti sen saatana koukunkin poikki. Se heitti sen, niin miten se pääsi sen? En mä tiedä. Ehkä se hyppäsi. Mutta sitten kun se tuli, ja sitten kun tuli se tappelukohtaus, niin wow, se oli oikeasti, sitten kun se alkoi antaa puukolla niinku. Mä itse asiassa vähän odotin, että se olisi ottanut matsia ton Iko Uwaisin Joo, kanssa, se olisi ollut siisti. Tämä mies, joka muistetaan parhaiten Ride-elokuvista. Kyllä. Se olisi ollut vitun siisti nähdä niiden kahden välinen matsi, mutta sitä me ei välttämättä saatu. Että se oli kans miinusta siihen, että siis no periaatteessa jos ihan perinteisin mittakaavoin tätä ajattelen, niin sitä oli yhtä isoa miinusta kyllä niin heti alusta lähtien. Ja siis mua niin naurattaa vielä siis tää niin täysin niin tämmönen niin moraaliton käyttäytyminen. Joo. Että ne menee ensinnäkin baariin haastaa riitaa ihan vaan niin huvin vuoksi. Niin. Että ne saa sen sormuksen takaisin. Niin. Tää oli ihan alussa. Joo. Ja sit niinku tää loppu, siis mä nauroin ihan vedet silmissä siinä loppuhuipennussa. Se otti sen kääpiön sieltä. Niin. Se otti siellä paaritapiosta se kääpiön mukaan tajuttoman. Joo, no okei. Kattokaa itse. Ei mennä spoilaamaan tätä, mutta siis mun mielestä tässä oli ehkä käsittämättömin siis viimeinen loppuvitsi. Siis miten siis se niinku nivoo tän niinku tarinan yhteen ja se on niinku nimenomaan tää alleviivaa tätä kuinka älytön ja siis älyvapaa elokuva tässä on kyseessä. Huonot tehosteet, huonot näyttelijät,
ihan täyttä paskaa koko juoni, mutta täytyy sanoa, että kyllä mä viihdyin. Mä viihdyin tässä. Mä annan tälle 3 tähteä. Kyllä se pakko on antaa. Ja siis jos mietitään toisia Expendables-sia, niin ykkönen, se on vähän semmonen ihan jees. Ihan jees, vakavasti otettava ja sillä niinku hyvä avaus. Niin. Ja, mutta kakkonen. Kakkonen on hyvä. Kakkonen on sitten niinku se timatti siinä. Niin. Kolmonen, ihan vitu huono. Mutta tämä nyt tajus sen, että tehdään vittu sitten kunnon kalkkuna. Kunnon kalkkuna ja siis myös se, että niin kuin R-rated, eli tässä kiroillaan ja Joo, ja tässä oli verisiä kohtauksia. Mitä ei ollut 3. Niin. Ja se kun tuli, niin et sä voi antaa tälle muuta kuin 3 tähteä. Ihan oikeesti, kyllä minä viihdyin. Joo, ja siis ensinnäkin pituus tunti 50. Niin. Ei tuntunut niin pitkältä. Ei tuntunut pitkältä. Ja siis toisin kuin jos mietitään, kun viimeksi käytiin katsoa Equalizer. Voi vittu, 1,5 tuntia oli semmoista niin. näin, että se tuntui paljon pidemmältä ja siis mä viihdyn tämän parissa, Expendablesin parissa paljon enemmän kuin Equalizerin kanssa. Että jos sua kiinnostaa, sinä siellä kotikatsomassa, jos sua kiinnostaa tämmöiset roskaiset kalkkuna-elokuvat niin kuin meitä kiinnostaa, niin mä uskon, että tää oikeesti kannattaa tsekata. Tää oli sillä niinku mukava yllätys sillä saralla. Ja se oli oikeesti, niin mä sanon, niinku, nää on varmasti tehnyt tahattomasti. Nää on yrittänyt varmasti tehdä hyvää elokuvaa, mutta nää on niinku, silleen, niinku, tehnyt niinku, kalkkunaleffan tästä ja sillä. Nimenomaan, että niin kun yritetty tehdä vakavissaan oikeasti hyvää, mutta niin nämä tuotantoarvot on niin ala-arvoiset, että tämä ei ole kiinnostunut. Ja Stallone on oikeasti ehkä yhteensä 5 minuuttia tässä. 5 minuuttia, ja se 10 lopputwisti siinä, niin ei herra jestas, herra jumala. Mä en voi tätä enempää painottaa, kuinka niin käsittämätön se oli. Että niin kun, vittu 3 tähteä, ehkä jopa enemmän. Niin. Siis 3,5 tähteä tulee, koska mä aion katsoa tän uudestaan. Joo, kyllä tää tulee varmaan katsottua. Ja siis ottaa sillä vähän kaljaa ja vähän viinaakin, niin varmasti on taattu kyllä tämä viihdearvo sitten kyllä. Kyllä. Joo, ei mitään, hei me palataan. Kiitos teille, nähdään pian uudestaan. Kyllä. Heitä kommentti, mitä sä olit mieltä Expendablesia. Tilaa kanavat, jos et ole vielä tilannut, ja paina tykkää, jos tykkäät. Passilla on asiaa ja Videospace-ohjelmasta. Niin. Se on over and out täältä ja The boys are back in town. Boys are back in town. The boys are back in town. Ei vittu. Siis ei vittu. Lähetään. Saatana perse puutuu täällä. Pakkastakin on jo kohta. Joo, pakkasta kotiin. Noniin.